Ciao! Meikä on tosiaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Eli tässä videossa mä tosiaan ajattelin, että mulla on survival-sarja. Ja mä menen tässä mun tuolla eteenpäin sen takia kolina, koska mun jalka osuu mun pöytään. Ja mä laitan mun jalat alas. Mut joo, single player, täällä on tää framed by that guy is Will. Joo, eli aloitetaan tää. Etsin paska survival. Video, eli YouTube-pasko. Laitetaan vaan yhteen. Noin. Generating structures, ei signature, en tiiä. Bones chesti, alloy cheats, tän noin. Se on hyvä. Etsin kanavaa ihan perseestä XD Megalol. Niin, ja Done ja More World Options. Joo, siinä on kaikki. Sitten mennään. Oh my god, mä käännän mun mikki. Joo. Mulla on tosiaan uudet kuulokkeet. Näissä on mikki, mut mä voin sanoa, että se on oikeesti ihan paska. Mä testasin äsken, se kuulostaa siltä, kun mun huone olisi tyhjä. Ja sit mä huutaisin siellä niin, että se kaikuis. Ja sit se kuulostaa tyhmältä. How about no? Annan taas tän generoida vähän aikaa ja tulla sit takaisin. Joten joo, me tultiin takaisin ja mä annoin tuon generoidun 30 sekuntia aika pitkälti. Okei, kiva. Mulla on 20 FPS about. Mä oon 1.12, joten antakaa anteeksi mun koneelle. Okei, mun pitää käydä muuttaa pari optionssia. Mikä mulla on FPS? Mutta pitää laittaa... Mikä mulla on mukaan RS? Eikö totta tuo? Tottahan tuokin. Jos mä otan G. Mikä mulla on G:ssä? Eikö niin? Totta. T. Joo, toi on täällä tossa. Laitetaan tuohon V. Ei ku C. Sitten laitetaan V. Ei laitakaan. Laitetaan tuohon vaikka toi ja load toolbar activator. En tiedä, mä haluan zoomin. Se on V. Näin. Okei. Okay. Mulla on 26 FPS about terällä ja me löydettiin oikeasti tosi hyvä spawni meille. Ja musta tuntuu, että menen täällä tällaisen pienen luolun, joten käydään katsoa täältä. Mitä täällä on. Okei, okay, eli tää oli oikeasti tosi pieni luola. Lähdetäänkö pienelle seikkailulle vaikka? Tää on tavallaan kyllä ihan hyvä paikka spavna tai tälleen, mut... Joo, mennäs tänne ja katsotaanko tuolla on lampaita. Hei, me saatais sänky tästä jo. Yes. Sitten tässä on tosi paljon kaikkea siistiä. Voidaan tehdä musta sänky, koska täällä nykyään pystyy muuttamaan näitä värejäkin. Ja ottaa vähän lisää villaa ja kaikkea tästä. Tästä tulee mennä ruokaakin. Niin. Joo, nois. Kaksi mykkä mykkä braa lisää tahdon muuten saa, mut silti ohtin lisää vaan. Rimmas kun saa tämä mitä. Ja sit vielä tää. Näin. Eli nyt meillä on pikkasen villaa ja kaikkea muuta kivaa. Ja sit me voitais lähteä ottaa tästä vähän puuta meille. Jaa. Mä oon suunnitellut nyt pienesti, että mitä mä ajattelin tästä tehdä. Ja jos mun motiva riittää, niin mä ajattelin, että mä vedän tää ihan Minecraftin loppuun asti. Katsotaan minne asti. Mä kuitenkin vaan päästään, koska mulla on yleensä se, että mulla menee moti aika nopeasti. Ja nyt tähän yksi juttu. Autojumpi pois, please. Autojump on perseestä. Joo, nyt on taas ihan hyvä FPS, kun mä pelaan ja... Tälleen. Mikäs mun FPS on?
Se on 26. Se on parempi kuin silloin, kun mä pelas Skywarsia ja kuvaan. Mä en tiedä, miksi mun FPS droppaa silloin ihan hirveästi, mutta sillä asialla tuskin nyt voi enää mitään, joten joo. Mä en tiedä, mitä me tehtäis kurpitsalla, mutta otetaan sekin mukaan. Okei, me pystytään tehdä kaikkea kivaa tosta. Eiköhän meillä ole puuta aika reippaasti. Nyt mennään tänne ja suunnitellaan vähän, mitä me aiotaan tehdä tässä survivalissa. Harmi, että tässä ei ole tää semmoista tyylistiä niinku Minecraftissa niinku ollenkaan. Semmoinen valkoinen neliö, johon pystyy kirjoittamaan. Semmoinen niinku kirjoitustaulu periaatteessa. Kyllä te tiedätte, että teidän koulussakin on semmosia varmaan. Ne kaikkea välttämättä. Meilläkin lähti yhdestä luokasta vasta niinku viime lukukauden niinku ihan loppupuolella. Ja sit meidän piti kirjoittaa tarinaa ja mä tein siitä tarinan, kuinka rakas se oli mulle. Yks oli kyllä ihan persiästi, piti ihan hirveä ääntä se liitotaulu. Puhu liitotaulu sitten koko videon tyylistä. Mut joo, otetaan tästä vähän lisää tätä puuta. Koska miksi ei? Koska tää puu on tosi hieno niinku plänkkeinä ja kaikessa muussakin, joten ajattelin, että tätä vois käyttääkin. Tälleen. Ja siitä otettiin kaikki puut. No. Mennäs tänne. Eli koska me ollaan näin hienossa paikassa mun mielestä, niin mä epäilisin, että mun mielestä ainakin paras paikka olisi tähän tehdä talo. Joten joo. Mä ajattelin, että mä en leikkaile tätä videota muuta kuin niinku pakollisissa kohdissa. Esim. Silloin, kun toi maailma generoitu. Ja kukaan tuskin jaksaa pitää puolta minuuttia katsoa sitä, kun mä hengitän tähän mikkiin ihan mun hies. Joten joo, mä ajattelin, että mä teen tästä semmosen ihan kunnon survisarjan. Niin pitää, että mä jaksan. Tää on niinku season 2, koska mun ensimmäinen maailman vahingossa poistui. Koska mä poistin se vahingossa. XT. Megaloid. Mä olisin tosiaan voinut säätää tän maailman kanssa jonkun muunkin kanssa kuin noin itsekseni, mutta joo, en tiedä miksi en laittanut kellekään mulle mitään viestiä, että tulkaa kuvaamaan minun kanssa survivalia, mitä täällä on. Okei. Tosta hiekasta putoo jotain. Tossa, että mun pitäisi craftata puuplankkeja, mutta joo, nyt meille sit lähdetään täältä. Ensimmäinen asia, mitä mä kuulen, niin on se, että pitää lähteä pois. Nyt laittaa Dynamic Lights päälle, niin pystyn kattoo tällä. Mun ei tarvitse pudottaa tätä mihinkään. Okei, moikka. Moikka, moikka, moikka. Mä oon sen verran huonosti varustautunut tähän reissuun, että jätän väliin. Eli Dynamic Lightsilla on semmonen ominaisuus, että kun sä otat tän käteen, esim. Niinku shaderseissa, se alkaa sit niinku heihkuu silleen kivasti. Otetaan siis noin tohon kätä noin. Elikäs Jerry's Omen ja yksi kappale, koska ei tarvita enempää. Noin. Jaha. Hei! Niin, se yksi juttu. Tässä on mustaa villaa. Pystyyköhän mustasta villasta suoraan tähän mustaan sängyn vai miten se menee? Katsotaan. Tuleeko siitä musta sänky? Tulee. Me tehdään musta sänky. Musta sänky on seksikkään näköinen. Itseasiassa me jätetään toi tohon. Ja me ei itseasiassa laiteta sänkyä vielä alas. Mun pitää katsoa vaan pari juttua. No, Jarva. Voitais rupea tekemään tästä semmoista niinku kivan ällän muotoista taloa. Riittäisköhän tää? Nyt kun hei hetkinen, tänähän pitää olla sit niinku. Joo, ei tää tuu riittää millään. Otas tätä muutama tänne päin. Joo. Sitten tätä heitetään aika paljon tänne päin.
Jos mä teen vaan lapion tässä. Mä tähän kivilapio, koska jolo. Mä ajattelen, että mä teen tästä ekasta osasta jonkun melkein 15 minuuttia ainakin. Melkein 15 minuuttia ainakin. Okei, okay, joo, osaan puhua. Mutta apotteralla 15 minuuttisen jakson tästä ekasta ja katsotaan mitä tästä tulee. Ja mä oon ensi viikon riparilla, niin katsotaan, tulee. Tän saanko mä sille ensi viikolle kuvattua oikeastaan mitään, joten tuskin saan aikaiseksi sitäkään. Mut joo, olen rippikoulujessa. Jos näin niinku helposti pitäisi sanoa. En osaa selittää paremmin. Mut joo, Minecraftin tuli siis 1.12 semmonen kiva väriupdate, että tässä pystyy nyt tähän eri värisiä sänkyjä ja kaikkea muuta kivaa, josta mä en ole täysin tietoinen edes itekään. On kivilapio hajoaa kohta yli. Me voitais tehdä kivimiakka, koska jos me nähdään tässä ekan yön aikana spidereita, niin tota, sit me voitais hakata niitä ja sit me saatais semmonen kiva juttu nimeltä. Mikä tää? Näitä... Niitä... Tiedätkö kyllä niitä stringejä? Nauhaa. Nimenomaan just sitä. Menisiköhän toi millään yhtään tänne päin tääkään rakennelma? Jos me tehdään vähän näin, niin me saatais sitä vähän tänne päin. Jaha. Sitten tää voisi olla aika lailla se kohta, mistä se jatkuu tänne sit niinku tohon. Eiks aika lailla? Hyvä nythän. Ja sitten me voitais alkaa tekee kaikkea kivaa täältä, mutta katsotaan mitä me saadaan tän ekan jakson aikana aikaiseksi. Katsotaan, katsotaan. Tää on meinaan aika kivaa tää survi ainakin tällä hetkellä, joten mä ajattelin, että mä voisin kuvata aika monta episodia. Joten sit olisi ainakin kuvattu muutamalle päivälle. Että voisin jopa mennä rauhassa riparille, eikä tarvitsisi miettiä, että tuleekohan niitä videoita sitten julki. Tai mitään tällaista. Joten joo. Nyt alkaa aurinko laskemaan, kuten tuolta huomaa varmaan ihmiset. Onkohan tässä mitään kelloa Minecraftissa? Mä en tiedä. Mä ajattelin, että mä hakkaan vähän kiveä ja sitten mä alan tekemään semmoista niinku kivaa designia tohon alas. Ja me löydettiin tuolta päin hiekkaa, joten me voitaisiin sulattaa sitä ja tehdä sit lasia. Mietin, että tekisikö lasipaneeleita. Nyt ehkä mä teen lasipaneeleista, koska ne isot lasit ei näytä niin kivalta. Mä hakkaan ne pikin loppuun, ja jos mä näen mobeja, niin mä menen hakkaan niitä, jos ne on spidereita. Jos ne ei ole spidereita, niin sit mä jätän väliin ja menen nukkumaan suoraan. Joo. Mä en tiedä kuinka ison talon mä niinku loppujen lopuksi teekö mä monta kerrostakin. Mut joo. Katsotaan. Mistäs muusta mä voisin puhua? Mun tämänhetkinen kello näyttää 14.30, eli se on about 14 minuuttia nyt se jakso. Koska mä skippaan siitä noin 35 sekuntia tai 30 sekkaa. Koska silloin maailma genereittas. Hakataan lisää. Mut joo. Jotkut on sanonut, että mun Skywars-videot lagaa ihan sikana enemmän kuin nää. Tota, tällaista, missä mä niinku oon normaalisti. Ja se on ihan totta. Mä en tiedä miksi. Onko se täytyy pääsyn metristä? Nyt katsotaan, jos mä näen spiderin jossain. Mä en pieksee siitä paskat pihalle. Jos sen näen, niin sit mä menen tähän häkkiin nukkuun. Kauniita unia. Saatiin semmonen advanced mode. Katsotaan tosta meidän sänky pois. Tehdään tähän uuni. Mennään hakee hiiltä tuolta ja sitten tämä episodi alkaa olla varmaan aika lailla purkissa. Paitsi että
että poikaset, minulta puuttuu uusi pikki. Joten teen sen varmuuden vuoksi, koska musta tuntuu, että tää, jos on ehkä yksi käyttökerta, kaksi käyttökertaa, niin se ei oikein kestä. Syödään tää ja pieksetään tästä kakat pihalle. Okei, otetaan nämä tortsit mukaan. Mä en mielelläni ajatellut jättää niitä tännekään. Mut joo, musta tuntuu, että mä näin täällä kuolia, jos... Stopit! Älä pelästyttää. Aika mä näin täällä ironia ja kaikkea, joten otetaan sitä mukaan ainakin. Eli yksi, kaksi ja tän jälkeen hajoaa. Koksista. Koksista. Mikä oli? No en tiiä. Sit sitä kuolia, joka oli aika tärkeä ainesosa meille tällä hetkellä, että voisi alkaa sulattaa kaikkea siistiä. Joo. Sitten kun päästään takas tonne NS-talolle, niin käydään katsoa, että miten me ollaan saatu aikaan. Ja sitten joko mä päätän, että tää loppuu tähän, tai sitten mä aloitan kuva uutta episodia, mutta tää jakso aika lailla loppuu siihen. Elikäs, mennään tästä ylös vain. Ja sanotaan heipät kaikille. Elikäs. Totta tosiaan, kiitos kun olette jaksanut katsoa näinkin pitkälle. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää tosiaan peukut ylöspäin. Ja katsokaa mun skiniä. Ja mulla ei oikeastaan ollut muuta seuraavaan videoon asti. Se olisi kuitenkin valitettavasti vain. Ciao. Ja heipä hei.